Okei. Okei. Onneksi se sulkesi vesiä ulos suusta. Kyseenalaista hieman, mutta okei. En ole itse tuhoinen. Se on pääasia. No niin. No, Oh! okei. No fucking way. Mitähän se dansa Ei. miettii? Kyllä mä. Okei. Jaahas! No Piti sanoa niin, dansa do it. Mä veikkaan, että tää No on voi. Mä sanoin tosta paina itsensä, ei mene sitä tarvi ampuu. Laukkailu itteensä. Dansalla kyllä aika paljon eläimiä. Juu. No niin. Koska te ootte vittu unohtaneet mut. Okei. Okei. Pitäisikö tehdä kompilaatio no kaikista siis. kerroista, kun dansa ampuu itteensä? No se on no siis. Joku vai... Mm. Hyvä peli, hyvä peli. No niin, Teippi, mua kiinnostaa tietää, mitä sä teet. Miksi mä... Eiku... Okei. Vitsi mä oon tyhmä. Okei. Aivan pässi. Okei. Mä tykkään tästä, että Hienoa kaikilla teillä on omat tavat tehdä asioita. Jep. Teippi tekee ihan typeriä päätöksiä, Dansala ampuu itteensä ja... Ja Sube ei osaa laskea. Basically the same. Meillä on tiukka pipo, meillä on huumoripipo. Tiukka. Kuka on Sitten tiukka? meillä on... Kuka on tiukka pipo? Sitten meillä on idiootti ja sitten meillä on itsetuhoinen. Kuka on kukakin? Nyt mä kiinnostaa. Jep. Mitä? Teippi, Mä ees kuullu mitä sitä sä pakelia. teet? Teippi, mitä sä teet? Koitan ampua. Miten sä aseella teet? Mitä sä Se on blank. teet, Teippi? Kosto elää. Tämä on Ei tommosta Blankkeja täällä. tietenkin ammu. Äläpä tähtäile sillä hernepyssyllä. Hetkinen. Joo! Kyllä se näinkin käy. Käyhän se näinkin. Voi sen oikein tehdä. Ai vittu. Koska se piipu pois siitä ja ampui itsensä. Näki tarpeeksi vissi. I don't wanna live on this earth anymore. 2? Mhm. Jes, nyt se on tyhjä. Eiku, Oho. Ei! No, Miten mä oikein... Mä Miten... katson- Olipa huonot laskut. Risto vei. Stumpe. Risto. Mä katsoin, että 3. luotio live ja sitten mä skippasin ne 2 ekaa ja sitten siellä oli varmaan live. Juju. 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 Ensimmäinen voitto. Yeah! Tarppi reippa. Eikö mä mitään voittanut? Täältä näyttää. En The wealthiest. Kameraa. Oho. Sitä teippaa jo vielä. Most dead. The chimney. Least careful dance. Juju, motherfucker. Dance are the least careful but the most resourceful. Joo. God. Kattellaan. Kattellaan. Kattellaan toveri. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Hyvää yötä ihmiset.